Mikko, se on tuo naapurikartanon isopäinen poika. Kuule maisteri, lainaatko sattua? Eikö sun pitäisi olla koulussa, Mikko? Tähän aikaan päivästä. Mä lopetin. Lopetit? Äläs nyt hassuja puhu. Eihän koulu tuolla tavalla vaan lopeteta. Kyllä, mutta lainaa saa maisteri mulle satku. Miksi et pyydä vanhemmiltasi? Ei niin Anna. No mitä sä nyt sitten teet, kun et kouluja käy? Pelaan netissä. Nettipelejä? Siis niinku varista ja toista maailmansotaa vai mitä pelejä? Ei, kun nettipokeria. Siis rahapelejä netissä, niinkö? Joo, mä rupeen ammattilaiseksi. Siihenkö sä niinku sitä satkuu kaipaa? Niin. No en varmana lainaa. Se oli hyvä sijoitus. Jaha, no paljonko saat voitella? Ei tietenkään yhtään, jos mä kerran sulta rahaa tuun lainaamaan. Millä sä sit mulle maksat takaisin, jos et sä nyt käy kouluja ollenkaan, etkä saa mitään ammattia, että mistä sä tulet sit niinku ansaitsemaan rahaa sitten isona poikana? Mä maksan sulle perinnöstä. Perinnöstä? Mistä perinnöstä? No minähän perin koko kartanon, kun iskä ja äsken kuolee. Kuule, en mä lainaa sulle. Lainaisit tytte. Ei kuule, en mä lainaa sulle. Mene nyt kotias siinä vaiheessa. Kummaa väkeä, kun kukaan ei lainaa mulle rahaa. Mä näytän teille vielä. Saatiin toimeksianto. Sori nyt, mut mitä? Joo, sä olet velkaa tolle naapurin Mikolle. Täh? Sä olet velkaa huntin tolle valtakartanon Mikolle. Mut lähetettiin noutaa se, kaiva kuvettas. Siis et minä olen velkaa valtakartanon isopäiselle pojalle Mikolle, niinkö? No ei sillä nyt niin iso pää ole. Älä yhtään yritä, kaiva kuvettas. Siis minä muka velkaa sille. Se yritti itse lainata multa 100. Joo, niin ne kaikki sanoo, mutta ei meillä ole toimeksianto. Kenellä meillä? Yksin näitä tuleva siinä. Rupee latoon nyt hei rahaa pöytään. Mulla on kirja, ei mulla ole aikaa tässä antaa pelloa. No okei sitten. Tossa, ole hyvä. No, miten sanotaan? Thanks. Mut hei, mitä nää on? Play money, siinähän lukee pelirahaa. Ne maksaa tosta huntin kasinolla. Nyt sä flöittaat. Eikä mitään, enkä flöittaa. No, mut sun hei pitäis maksaa meille provikaakin tän homman hoitamisesta. Jaha. Niinpä tietenkin, no paljon se tekee. 50 %. No oho, mikä provika, 50 %. Ole hyvä aika. Ole hyvä tossa. Thanks. Hei, sä tehdä kunnon kaeffari. Ei meillä ole mitään sua vastaan. Ei me hoidetaan vaan hommia. Moi. Antakaa mun kaikki kestää. Kasinolla on paljastunut väärän rahan pesuyritys. Juttuun epäillään sekaantuneen moottoripyöräpoikia ja tämän mahtikartanon ainoan perijän. Mikäli tiedätte jotain kuvissa esiintyvistä henkilöistä tai heidän olinpaikastaan, pyydämme ottamaan yhteyttä toimitukseen, lähimpään poliisiin tai soittamaan ruudussa näkyvään numeroon. Kasinolla on yritetty pestä väärää rahaa. Sopiiko, että istu? Olkaa hyvä vaan. Poliisista. Tekö te annatte pojille sitä väärää rahaa?
Mm. Miten niin väärää? Ihan oikeata pelirahaa se on. No, niille tulee kuitenkin rapsut, kun menivät sitä kasinolle tarjoamaan. No on ne pöliä. No onks teille sitä lisää? Onhan mulla sitä lisää. No, mä käyn hakemassa. Siinähän sitä on. Hirveästi rahaa. Mistäs te tätä olette saaneet? Ei ne ole mun, ne on vaimo. No mistäs vaimonen saa? Voittanut minulta. Aha. Hirveästi isoja seteleitä. Onhan tää pienempääkin. Näitä täytyy kokeilla. Siis mä en pelaa enää. Mä hävisin niin paljon mun vaimolle, että mä lopetin. Nyt kyllä pitäisi pelata, kun se kuuluu tähän poliisitutkintaan. Ei mulla ole korttiakaan, mä hävitin kortitkin. Ei sitä nyt pääse irti. Se toisi on myöhäistä nyt. Mä hävitin kortitkin ja kaikki. No, minä toin pistämättömän poliisipakan. Kuuluu tutkintavälineeseen. No näilläkö rahoilla mä nyt sitten pelataan? No niitä täytyy kokeilla. Siis eli, että te lainaatte nyt sit mun vaimolta. No, nythän on pakko tehdä niin. Okei sitten, pelataan vaan. Paljonkos mä hävisin? 250. Mulla ei ole nyt yhtään käteistä mukana. No, maksa netissä. Tossa on vaimon tilinumero. Laita sinne. Kyllähän sä tiedät, että poliisi voi luottaa. Juu, totta kai. Mä laitan rahat tänne tilille heti, kun mä pääsen laitokselle. Mut hetkinen hei. Mikä tässä oli tää pointti? Minun piti selvittää, mistä se likainen raha on peräisin. No, nyt se selvisi. Aha. Okei, joo. Maisteri, älä nyt sen madon päälle astu. Se on töissä täällä. No, mikä nyt on hätänä? Iskä ja äsken sanoi, että laittaa mut kasvatuslaitokseen. Mä varmana karkaan sieltä. Eihän niitä enää ole olemassakaan semmosia. No johonkin laitokseen iskä ja äsken uhkas mut laittaa. Miksi? No ne sanoi, että mä tilasin niiden maineen, kun mä esiinnyin teatterissa. Ei ne sua Mikko mihinkään laita omaa lasta. Kyllä ne aikoo hylätä mut. Mä ajattelin, että jospa sä adoptoisit mut. Mitä? Mitä sä sanoit? Adoptoisin sinut. No en nekin maailmassa. Adoptoisit nytte. Iskä ja äiskää varmana harmittaisi. Jos sä Mikko vielä kerran sanot iskä tai äiskä, niin mä laitan sut mennä perurakellariin. Usko huviksesi. Ryhtyisit mun adoptioiskäksi. Enkä ryhdy. Äläkä tallo sitä matoa. Se on täällä töissä. Kummallisia ihmisiä. Kukaan ei halua pitää musta huolta. Mä näytän teille vielä. Älä näytä. Viimeksi meille kaikille käydä huonoksi, kun sä rupesit näyttää meille. Hei, ihan oikeesti. Älä viitti. Mua kyllä toi naapurikartanon Mikko-poika huolestuu. Mikko. Mitä ihmettä sä täällä teet? Odota nyt vähän. Hei,
No mikä sille nyt tuli? Mitähän se valtakartanon Mikko poika nyt oikein hölmöilee? Ai jaa, mut sehän on tulos murrosikä. Puberteetti iskee. Juu. Se lähti tietenkin tyttöjen perään. No niinpä tietenkin. Ettei sille vaan nyt kävisi sitten hassusti niissä hommissa. Toivottavasti se on nyt jutellut äitinsä ja isänsä kanssa, että miten siinä tulisi niinku toimia. Voi hitsi. Joo, mut siitä tässä nyt on kysymys. Perkele Tolvanen, kun säikähdin. Onko näkynyt outoja kulkijoita? No ei ketään, miten niin? No joku on hortoillut meidän mummon mökille. Jaa. Vein just mummolle äsken ruokaa ja se valitti, että joku kumman näköinen tyyppi oli kivääri olalla istunut sen aidan päällä syömässä omenaa. Se oli kuule valtakartanon Mikko. Se piti siellä taukoa, kun minä tarkastin meidän aitoja. Sekö, jolla on se iso pää? Mitä se meidän mummon mökillä teki? Se on karannut kotoa. Karan? Miksi? Jospa se etsii juuriaan. Soitetaan kuule valtakartanoon ja kysytään sen vanhemmilta. Että mitä se Mikko oikein meillä? No antaa olla. Ei sen niin väliä. Oman kylän poikia. No tulipas sille kiire. Ai niin. Mut sitähän sanotaan, että toi koneyrittäjä Tolvanen on Mikon oikea isä. Joo. Juttua menee sillä tavalla, että toi valtakartanon tytär Minna, se oli nuorena kauhean kova menemään ja että se olisi tullut raskaaksi tuolle Tolvaselle. Se oli sepänpoika toi nykyinen koneyrittäjä Tolvanen. Että Minna olisi tullut raskaaksi sepänpojalle. No Minnan vanhemmat, tuon valtakartanon niin isäntäväki ei ollenkaan hyväksynyt sitä, että heidän tytär niin tulee raskaaksi paikalliselle sepänpojalle. Joo. No, niin ne pakotti ton Sundqvistin Lassen. Sundqvisteilla on tossa lähellä semmoinen helvetin iso kartano. Niin ne pakotti ton Sundqvistin Lassen ja Minnan naimisiin. Joo. Ja sit taas Lasse ei ole ollenkaan niinku tuon Mikon näköinen. Mikko ja Lasse on ihan niinku eri puusta veistetty. Ne on ihan erinäköisiä. Eli kaikki tietää aina, että toi ei voi olla toi. Lasse ei voi olla ton Mikon faina. Joo, ja siitä on ollut sit aina, siitä on väännetty nyt sitten kättä hetkinen vuosikausiin. Sehän se on se Mikon trauma tietenkin, että kun se ei ole yhtään, että kaikki niin, että se ei ole Lassen oikea poika. Joo, että tämmöisiä juttuja täällä. Joo, sitten niin juoruthan saa aina keväisin sitten, niin nuo juoruthan saa hirveästi pontta, kun toi Tolvanen taas käy niin kuin tuolla traktorilla, sehän käy kyntämässä noita valtakartanon peltoja. Eli Tolvanen kyntää valtakartanon peltoja. Joo. No ilmanko se Mikko on nyt sit lähtenyt taas niin muka karannut kotoa. Joo, on siinäkin tarina. Hyvänen aika. Valtakartanon Mikko on joutunut kerjuun. Voi hyvänen aika sentään. Mun täytyy soittaa sen vanhemmille. Hetkinen tosta. Valtakartano. Noin. Puutarhamaisteri tässä naapurista, hyvää päivää. No mitäs? Hyvin tänne. Joo, oikein hieno keli on. Sellaista asiaa soitin, että mä oon vähän huolissaan siitä teidän Mikosta. Se käväsi täällä ja minusta vähän vaikutti siltä, niin kuin olisi lähtenyt karkumatkalle. Niin, että pitäisikö siitä tehdä semmonen katoamisilmoitus. Ai mitä? Syö lihakeittoa siinä pöydän ääressä teitä vastapäätä. Siis onks hän kotona? Niin, no tietenkin hän on kotona, jos hän kerran syö lihakeittoa siinä teitä vastaan. Niin, no ei mulla mitään. Se. Juu, kaunis ilma on kyllä. Juu,
Ja mulla tulikin tässä. Joo, no niin, ei. Juu, kyllä. Juu, kuulemiin. No siinä se on vahtikoira ja kilpikonna edelleen paikalla. Mutta äsken siinä oli kyllä joku kerjunta. Ei mitään, ei kyllä. Lähtis kahvista jotakin. Jahas, ja kukas se sieltä tulee? Mikko poika, valtakartanon Mikko. Mitäs se nyt niin kovasti tohottaa? Maisteri. Iskä ja äiskä lähetti mut kiittää sua. Kiittämään? Mistä hyvästä? No siitä kaikesta, mitä sä opetit mulle. No mitäs kaikkea mä opetin sinulle? Mä aion mennä takaisin kouluun. Sitten mä aion opetella kaikki asiat, mitä mulle neuvotaan. No tässä et nyt itse asiassa aivan tohtoriksi, vaikka puutarhamaisteri vaan olenkin. Niin, että kiitos. Mitähän se iskä ja äiskä on? No niin, no nyt se tarttuu sitten minuunkin. Siis mitähän se vanhemmat on kertonut sille mun sanoneen? No, hyvähän se on, että käy koulunsa loppuun. Nyt täytyy käydä kyllä Koskella rauhoittumassa. Mitä ihmettä ne siellä valtakartanossa nyt juonittelee? Yrittääköhän Mikon isäpuoli Sundqvistin Lasse esittää, että minä olen Mikon oikea isä? Mut kaikkiaan tietää, että Mikon on siittänyt koneyrittäjä Tolvanen, enkä minä. Minulla ei ollut koskaan mitään säpinää valtakartanon Minnan, Mikon äidin kanssa. Vaikka kyllähän se kaikkensa yritti antaa, tai siis yritti kaikkensa. Tai siis no, tässä on nyt kyllä jotain. Joku koira tähän on haudattuna nyt pirskatti. Maisteri. Sinä sä oot muuten mestari säikyttelemään ihmisiä, Tolvanen. Tulivat onnittelemaan minua kioski. Tulivat... Mitä? No voititko lotossa? Ei kun parempaa, minä sain pojan. Oho. Joo, valtakartanon Mikko on minun poikani. Mitä? Tulivat kaikki minua onnittelemaan. Minä käyn hakemassa pojan kotiin. No entäs Minna ja Sundqvistin Lasse? Mitähän ne mahtaa siihen sanoa? En minä Minnaa voi. Se ei huolinut minua silloin. Saa Sundqvistin Lasse pitää sen. Mutta pojaa minä otan. Et sinäkö meinaat vaan niinku hakee Mikon kotiin sinne pajalle? Joo, kuule minä annan sille omaa vasara. Hei, älä nyt Tolvahousu ihan oikeesti. Tästä tulee nyt kauhean sotku. Hei, odotas nyt vähän. Mikko. Mihinkäs sillä tommonen kiire on? Ja taas tuo nyssäkkä olalla. Jahas. Ja tuolta saapuu itse komisaari. Mitähän nyt on taas tapahtunut, kun poliisikin ilmestyy paikalle? Sopiiko, että käyn seuraa? Joo, olkaa hyvä vaan. Aamukahvila tässä. Saisko olla? Minä join sumpit jo asemalla, että liikakahvi ei tee vatsalle oikein hyvää. Juoksiko tuon äsken joku tyyppi, huomasitteko? Se oli naapuri, valtakartanon Mikko poika se oli. Sillä oli joku nyytti olalla. Siltä se vähän näytti, joo. Itse asiassa häntä minun asiani kyllä koskee. Mielenkiintoista. No kyseessä saattaa olla isohko petos. Petos? Minkälainen petos? Kuka nyt on pettänyt ja ketä? No koko valtakartano on yritetty järjestää henkilölle perintönä, jolle kuuluu ihan toinen perintö. Herranen aika. Aivan. Kuka se on tämä perijä? Mikkoko? No hän juuri. Mutta hänhän on valtakartanon Minnan poika. Kyllä, mutta myös koneyrittäjä Tolvanen väittää poikaa omakseen. Ja että Mikko kuuluisi periä hänen pajansa ja traktorinsa ja vasaransa ja... Tolva kävi kyllä täällä, sillä oli vasarakin mukana. Se selitti antavansa sen vasaran muuten Mikko. Kyseessä on varmaan sama vasara. Minun pitäisi kuitenkin nyt ensiätään selvittää, kuka on tämän Mikko-pojan oikea isä.
Aika iso pää. No aivan. Onko se muuten joku johtolanka? Siis tuo hänen iso päänsä. Kuka ties ehkä. Ai niin, että kenen poika Mikko oikeasti on? Sitäkö te selvität? Aivan. Juuri niin. Selväähän on, että Mikko on valtakartanon Minnan poika. Että Minna on hänen äitinsä. Mutta kuka on Mikon isä? Oltiin muuten Minnan kanssa samalla luokalla lukiossa. Laittakaapas se kuva siihen kasvojen viereen, niin katsotaan vielä hiukan tarkemmin. Aika lailla on siinä. Kyllä tässä nyt tuli meille kuulkaa pala purtavaksi. Kokeilkaapas muuten teki tätä kuvaa kasvojenne viereen. No, asian oikean laidan tietäne ainoastaan Minna. Eli, jospa me tulemme siihen johtopäätelmään, että niin valtakartano kuin vasarakin kuuluvat Mikolle, ovat Mikon perintöosuutta. Eli Mikko on Minnan ja Tolvasen perillinen, eikä sitten muiden. Sekö tässä on nyt johtopäätelmä? Aivan, eikö totta? Samaan johtopäätökseen minä tutkijanakin tulisin. Eiköhän tämä ole tällä selvä. Ja minä laitan tämän mappeihin ja... No niin, näkemiin sitten vaan. No näkemiin nyt sitten vaan. Enemmän siinä Mikossa on kyllä tuo komissaarion näköä kuin kenenkään muun. Mitäs porukkaa tuolla oikein? Mitä ne kailottaa oikein? Hei, ketä ne on? Tuolla on taas tommonen TV-kuvausryhmä tuolla valtakartanon päärakennuksen edessä. Mitähän ne oikein kuvailee täällä taas? Siitähän ei ole kovinkaan pitkä aikaa, kun ne kävi tuo kuvaamassa. Tuli uutisiskin siitä. Mitä? Ne lähtee tulee tänne päin. Juu, päivää. Jaha. Päivää. Fakta TV:s toimittaja Timo Terävä, hyvää päivää. No, viekäs nyt sitä mikrofonia vähän kauemmas. Teidän naapuristanne valtakartanosta on lapsi kadonnut. Ai siis valtakartanon Mikkoko niinkö? Mistä te tiesitte, että kadonneen henkilön nimi on Mikko? Vie nyt se mikrofoni siitä vähän kauemmas. Hyvänen aika, tuutte tänne ihmisten pihoille tolla. Kuinka te nyt noin hermostutte? Sentään teillekin läheinen lapsi on kadonnut ja te noin hermostutte. No enhän minä tunne hyvä, jos tunnen koko poikaa. Tietenkin sillä tavalla nyt kun naapurin poikia tässä nähdään. Tarvitsette tietää pojan olinpaikan. Viekää nyt se mikrofoni siitä. Mitä te haluatte minusta? Sanotaan, että Mikko saattaisi olla teidän lapsenne. Meidän lapsi. Kenen meidän lapsi? Kerrotaan, että pojan biologinen isä olisi käynyt kaappaamassa lapsen. Viekää nyt se mikrofoni siitä. Herranen aika. Ette te nyt vaan piilottele häntä täällä jossakin. Häipykää täältä puutarhasta. Minun täytyy täällä vielä kastella ja semmoista lannoitettakin laitoin tuohon, että meni nurmipilalle. Soitin heille sinne, mutta eivät he siihen mitään reagoineet. Sanoivat vaan, että laitoitte liikaa. Tehkää mieluummin siitä hei TV-ohjelmaa, kun myyt tuollaista lannoitetta, että menee nurmikkopilalle. Te olette huolissanne nurmikosta, vaikka teille hyvinkin läheinen lapsi on kadonnut. Ettekö te muka tiedä, kenen poika Mikko oikeasti? No en minä tiedä, kenen poika hän on. Eikö hän ole sitten valtakartanon poika? Ettei vaan olisi poliisin poika. Poliisi. Tai seppä Tolvasen. Tai teidän. Minun. Meidän lapset on lähtenyt maailmalle jo kauan sitten. He ovat ulkomailla töissä. Hyvissä työpaikoissa ovat siellä. Lapsenne ovat karanneet ulkomaille, vaikka täälläkin olisi töitä. Lähtekää nyt menemään täältä. Minun täytyy kastella tää nurmikko. Ja jos olette täällä vielä, niin kastutte itse. Viekää ne kameranne täältä pois ja häipykää. Minä en tiedä mistään toisten lapsista yhtään mitään. Hyvänen aika. Komisario Rahkonen. Onko komisario Rahkonen? Puhelimessa. Puutarhamaisteri täällä päivää.
Niin? Semmoista asiaa soittelen. Asiaan. Minä olen nyt vähän pahassa paikassa. No anteeksi, mä soitan uudelleen. No en minä nyt vessassa ole. Menkää nyt asiaan. Sitä vaan, että onko siihen Valtakartanon Mikon katoamiseen saatu mitään selvää. Selvähän se on kuin pläkki. Poika on karannut. No niinpä tietenkin, mutta tehdäänkö asialle jotain? Poikaa etsitään, seutuja haravoidaan, kaikki paikat tutkitaan. Etsintäpartioille on annettu hyvä kuva pojasta. Kyllä me hänet pian napaamme, olkaa huoleti. Sitä vaan, kun täällä kävi semmoinen kuvausryhmä kyselemässä asioista. Ette kai te kertonut heille mitään? Mitään? Toimittaja Terävä itse sanoi, että Mikko saattaisi olla poliisin poika. No helvetti, mene nyt pois siitä. No anteeksi nyt vaan. Ei kun tässä tämmöisiä kulkijoita, niin? Ei ollut aikomus häiritä. No en minä teitä tarkoittanut. Mitä se toimittaja Timo Terävä muuten väitti? No, että Mikko saattaisi olla poliisin poika. Mitä? Poliisin poika? No kai nyt poliiseillakin on poikia. Mikä johtolanka se sellainen muka on? Mitä johtolanka? No en minä tiedä. Mitä te kuulkaas puutarhamaisteri vihjailette? Sanokaa suoraan. Antaa tulla vaan. Mä ajattelin vaan, kun te olette Mikon äidin Valtakartanon Minnan luokkatoveri ja eikös teillä ollut silloin aikoinaan suhde? No oli kai hänellä nyt muitakin poikaystäviä lukioaikoina. Voi hyvänen aika, tää meni nyt tämmöiseksi taas. Mulla alkaa pikkuhiljaa riittää. Minä olen täällä johtamassa etsintöjä kuulemiin. Hyvänen aika. Mihinkä se hävisi tyyppi? Poika! Mikko! Miten tämmöiseen maisemaan voi kukaan kadota? Lähtiköhän se Mikko karkuteille tuolta Valtakartanosta, kun koneyrittäjä Tolvanen ryntäsi sinne selittämään, että hän on Mikon oikea isä. Vaatimaan lasta itselleen, koska on kerran tämän siittänyt. Nyt vasta, kun poika on jo murrosiässä. On sillä Mikolla tietenkin kovat paikat, kun Sundqvistin Lasse ja Valtakartanon Minna, Mikon lailliset vanhemmatkin, uhkasivat laittaa hänet kasvatuslaitokseen, koska Mikko oli retkahtanut uhkapeleihin. Nyt poika on sitten karkuteillä ja poliisit jahtaavat häntä kautta Suomen mien. Siitähän on tietenkin kaiken maailman törkytoimittajien, kuten Timo Terävän, makeaa tehdä skandaaliuutisia ja näin lyödä rahoiksi Mikko-pojan onnettomalla kohtalolla. Toisaalta minä en kyllä epäilisi hetkeäkään, jos paljastuisi, että komisario Rahkonen onkin Mikon biologinen isä. Sen verran paljon heissä on kyllä samaa näköä. Yhdennäköisyystesti, jonka teimme komisario Rahkosen kanssa, poissulki kyllä minut Mikon isäehdokkaista. Minun mielestäni kyllä poissulki. Niin? Te yritätte pakolla vastuutanne. Joo, kyllä me tiedetään, kuinka Valtakartanon Mikon oikein faija. Painakaa nyt visusti mieleenne, että Mikkoa ei jätetä pulaa. Sillä on aina mesta meidän jälkensä. Sori nyt mä en oikein ymmärrä. Sabonia tää helvetin hyvin. Telkkarissa sanottiin, että skoodet etsii Mikkoa. Joo, mutta Mikostahan on tehty katoamisilmoitus. Vanhemmat on tehnyt sitä katoamisilmoituksia. Se mitä kadonnut on. Se on vaan mennyt jemmaa, kun te kiusaatte sitä.
No ei sitä kukaan ole kiusannut. Se on vaan semmonen kaveri. Sillä, ei, tai siis, niin no, eihän semmoista saa tietenkään sanoa. Ne? Kiusaattehan. Paina heidän mieleensä. Nikolo on meidän koko jengin jokin takana. Aha. No joo, no niinpä tietenkin joo. Selvä. Tolvanen on häipynyt. Ei se oo himassa. Hei, mut se on tuo pellolla. Anna se likki tänne. Pidä kamera koko ajan käynnissä. Mennään. Fakta TV:s Timo Terävä, hyvää päivää. Päivää. Semmoista asiaa, että kerrotaan, että Valtakartanon Mikko olisi kidnappattu. Sehän on mun poika. Kuka hänet on kaapannut? Sanotaan, että häntä mahdollisesti pidettäisiin täällä. Täälläkö? Hänen peritän kaiken. Siis ettekö te siis tiedä pojan olipaikkaa? Ei. Tai siis saatapa hyvinkin tietääkin. Siis, mutta te kuitenkin olette hänet kaapannut, niinkö? Miksi minä hänet kaappaisin? No, mutta miten te sen selitätte? Mitenkäkö? No Mikko pantiin alulle tuolla ladossa. Siis kuinka? Tai siis ketkä? Kuikako? Oletteko te aivan pöliä? Telkkarista ei nykyään muuta tulekaan kuin lastenteko. Niin, mutta että siis tekö muka ja Valtakartanon Minna. Mitäs kummaa siinä? Eiköhän tämä riitä. Kiitos vaan oikein paljon teille. Joo. Tervetuloa ohjelmaamme Kummasti kadonneet. Tässä jaksossa paneudumme tämän hetken ehkä oudoimpaan tapaukseen. Valtakartanon Mikko, tuiki tavallinen suomalainen nuori mies, lähti käymään heinäkuun helteillä naapurissa ja katosi sille tielle. Poliisin tutkimusten ja silminnäkijäkertomusten mukaan kuvassa näkyvä poika on nähty täällä Helsinki-Vantaan lentoasemalla menossa tuonne lähtöselvitykseen. Sekä tuolla Olympiaterminaalilla täällä Eteläsatamassa, mistä laivat lähtevät muun muassa Ruotsiin. Hänet on myös nähty täällä Länsisatamassa nousemassa kantosiipialukseen, joka menee Tallinnaan. Hänestä on myös tehty havainto täällä Helsingin päärautatieasemalla. Hänen on nähty nousevan kaukojunaan. Vielä ei ole saatu mitään havaintoja siitä, missä hän mahdollisesti olisi noussut pois junasta vai onko hän noussut pois junasta lainkaan. Isyyden selvitys on välttämätöntä tässäkin tapauksessa, jos kerran vaikuttaa siltä, että Mikko-pojan katoamisen taustalla on sama huoli kuin niin monella nykynuorella, että kuka on hänen oikea isänsä. Lakihan on lapsen puolella, mutta tällainen ikävä selvitystyö voi tietenkin tuoda harmia isän nykyiselle perheelle. Tapaus voi olla vaikea ja se vaikuttaa pitkälle tulevaisuuteen. Tällaisessa tapauksessa perheen isälle tulee uusi rintaperillinen, sillä nykyiset DNA-tutkimukset ovat kyllä 100%. Elämähän on raadollista, mutta asiahan on tietenkin niin, että mitä taakseen jättää, sen edestään löytää. Siinä se tuli pähkinänkuoressa. Kiitokset vaan sinne Helsinkiin professori Kärkkäiselle. Olemme nyt täällä koneyrittäjä Tolvasen mummon mökillä
eräällä tämän mysteerin tapahtumapaikoista. Kadonnut Mikko-poika on joskus nähty näissä maisemissa syömässä omenaa. Koneyrittäjä Tolvanen, sopisiko käydä kysymässä mummoltanne, onko hän viime aikoina nähnyt kadonnutta Mikko-poikaa? Jaha, ja minä kun luulin, että te tulitte hakemaan minulta sitä DNA-näytettä. Kusasin tähän pulloon. Siinä, ottakaa. Juu, menkää vaan. Reetta mummo on yli 100-vuotias ja se on vähän saatanan pahasisuinen. Se puhuu teille puoli tuntia yhtä soittoa. Se kertoo teille kaikki asiat tuolta jo vapaussodasta asti. Siis tarkoitatte kansalaissotaa? Eikä mitään, se oli kuka vapaussota eikä mikä saatana kansalaissota. Suomi vapautettiin ryssän vallasta. Jaha, no antaa olla sitten. Ei vaivata vanhaa ihmistä. Kyllä tämä riitti. Kiitos teille vaan. Älkää kuulkaa sitten vaihtako sitä kusta siihen pulloon. Se Mikko on minun poika. Viimeinen havainto valtakartanon Mikosta tehtiin täällä näissä maisemissa. Marjastajat näkivät hänet täällä Karmakoskella taaskin syömässä omenaa. Huhu, että poika olisi syöksynyt jokeen, sai poliisin sukeltajat tutkimaan joen ylä- ja alajuoksun, eikä Mikko-pojasta löytynyt jälkeäkään. Palaamme asiaan, mikäli Mikko-poikaa ei ole seuraavaan jaksoomme mennessä löytynyt. Kaikki tiedot ja havainnot kadonneesta pojasta voi lähettää Kummasti kadonneet ohjelman toimituksen e-mail-osoitteeseen, joka näkyy tuossa ruudussa. Toihan on komissaari Junta. Maisteri puhelimessa. Komisario Rahkonen tässä, terve. Terve. Satutko näkemään illalla telkkarista sen Kummasti kadonneet ohjelman jakson? Kyllä mä katoin sen, joo. Se tuli tänään aamutelkkarista. Mä näin sen kyllä sen ohjelman, joo. Ne haluais minut siihen asiantuntijapoliisiksi tähän koko Kummasti kadonneet sarjaan. Joo, olisihan se aika mielenkiintoista. Pyysivät, että mä kutsuisin teidät muuten pakeilleni siihen TV-ohjelmaan. Niin, siis pelkästään huolestuneen naapuriominaisuudessa. Ne ajatteli, että te suostuisitte, kun minä pyydän. Te olitte kuulemma jo kieltäytynyt kerran. Juu, niin kuin mä sanoin, mulla ei ole mitään kerrottavaa. En mä aio lähteä mihinkään televisio-ohjelmaan. Ei musta tuu mitään julkista. No, voit olla ihan rauhassa. No voi harmi. Tämmöinen, kuulkaa, lapsen katoaminen saa koko Suomen kansan huomioon osakseen. Ai, että hänestä tulee nyt julkis sitten vai? Saako siitä muuten jotain palkkaa, jos tulisi alkaisi tommoseksi julkiseksi? Niin, no verottajan mukaan julkisuudessa voi ansaita sievoiset summat. Muuten Kummasti kadonneet ohjelman juontaja, mikä tää toimittaja Holopainen, se ansaitsi muuten viime vuonna 2 miljoonaa euroa. Ja sit muut luontaisedut siihen päälle. Ai. Niin, katsokaa, kunnat voi lahjoittaa julkikselle järvenrantatontin ja muuten Pohjois-Suomessa niille on lahjoitettu kokonaisia tuntureita. Ne on sitten perustanut sinne hiihtokeskuksia, laskettelukeskuksia, tällaisia. Niistä on tullut miljonääriä. Niin kuin Mikko-pojalla suunnitellaan semmoista omaa ohjelmaa. Se nimi on Sitä oikeaa etsimässä. Tarkoittaa siis sitä oikeaa isää etsimässä. Joo. Te esittäisitte huolestunutta naapuria, joka ilmestyy laatikosta, kun Mikko-poika avaa sen. Niin, kun siinä on semmoinen laatikkoleikki. Te muuten varmasti saisitte houkuteltua myös sen koneyrittäjä Tolvasen mukaan. Se olisi aika hauskaa. Saataisiin ohjelmaan sellainen yllätysmomentti. Niin, miltäs kuulostaa? Juu, kyllä mä autan tietenkin, mutta mä en niin lähde mikään haastatteluihin. No joo, no. Laitetaan asia sitten vielä mietittämyssyyn. Noniin, kuulemiin. Katsotaan, mitä tässä sanotaan oikein. Tämähän on mielenkiintoinen. En kai minä nyt mihinkään television laatikkoleikkeihin lähde esittämään huolestunutta naapuria. Mistä minä muka olisi huolestunut? Mitähän asiaa se Mikko nyt lähti karkuun? Sitäkö, että se koneyrittäjä Tolvanen on yllättäen tunnustanut siittäneensä hänet ja haluaakin pojan itselleen? Tolvasen DNA ratkaisisi kyllä tämän asian. Entäpä jos se onkin negatiivinen?
Tiedetään, että Sundqvistin Lasse on Mikon isäpuoli, mutta kuka on Mikon kokonainen isä, jos Lasse on vain puolikas? Sen tietää vain pojan äiti, valtakartanon Minna. Niin, vai tietääkö hänkään, jos hänellä on ollut useampi kumppani samaan aikaan, kuten on tapa? Ei, mutta mun täytyy kyllä nyt ottaa härkää sarvista ja soittaa Minnalle. Mä kutsun sen kahville. Vai mitä sä sanot siihen, puutarhavaate? Joo, mä soitan sille. Hei. Hauska tavata pitkästä aikaa. Terve. Kuule, käy istumaan, mä haen meille kahvia. Oh baby, you're too pure. You're too pure for this wicked world. Your data's uncorrupted, but does something. Hommasin meille tämmöstä juustoa. Sä kerroit puhelimessa, että Mikko on kotona, ettei se olekaan enää missään kadoksessa. Mites tässä näin käy? Juu, Mikkohan on kotona, se pelaa siellä pleikkaria tai mikä se PlayStation on kuule. Sillehän tuli nälkää, se palasi kotiin, joo. Minä soitin heti viranomaisille ja sille komisario Rahkosellekin, että kaikki on ihan hyvin, että Mikko on jo kotona. Joo. Tuntitko sä muuten sitä Rahkosta silloin nuorena? Rahkosta? En mä silloin nuorena häntä tavannut koskaan. Joo, hänhän oli minun luokkatoveri lukiossa. Niihin aikoihin silloin kun sinä ja minäkin. Ja siis tarkoitat sä niihin aikoihin kuin sinä ja minä? No en mä silloin Rahkosta tavannut. No niin, no hänestähän tuli sitten poliisi. No poliisin työ sopii kyllä Ramille ihanasti. Ramihan on aina ollut niin tunnollinen. Mites muuten Sundqvistin Lasse, se sun mies, on suhtautunut tähän asiaan? No kuule, sitä ei tämmöiset asiat hetkauta ollenkaan. Se pelaa kaiket päivät golfia. Mä oon kyllä aika yksin nykyään. Ai jaa. Joo. No entäs se koneyrittäjä Tolvanen, kun se kävi täälläkin esittelemässä semmoista niinku jakoavainta ja sitten höpötteli jostakin perintöosuuksista. Että mitä hän nyt oikein ajaa takaa? No Tolvanenhan on aina ollut hiukan yksinkertainen, mutta komea hän on. Sillä tavalla naisten mieleen. Mutta se DNA-tulos tulee kyllä olemaan hänellekin aikamoinen yllätys, niin kuin muuten monelle muullekin. Niin joo. Mutta kyllä te olitte kaikki tosi mukavia poikia silloin nuorena. Olitte varsinaisia, kyllä semmoisia hulivilipoikia kaikki. Olihan meillä hauskaakin. Niin joo, kaikki oltiin kivoja poikia. Kaikki on ihan hyvin. Mikko on turvallisesti kotona, eikä meillä ole enää mitään huolia. Kyllähän sinä ymmärrät. Onhan sulla 4 poikaa. Vai oliks niitä 5, kun ei kaikista ole ehkä tietoa? Niinkö, eikä se ollut niin? Joo. Nehän suunnittelee nyt muuten Mikosta jotain TV-ohjelmaa. Siinä on jotain laatikkoleikkejä. Niinhän ne suunnittelee, mutta eihän siitä mitään tule. Enhän minä laske Mikkoa itseään televisioon munaamaan sinne kokonaan. Kuule. Ei siitä tule yhtään mitään. Voi hyvä. Joo, mutta kuule, hei. Mun täytyy nyt lähteä kuule tekemään hänelle ruokaa. No mut hei, kauhean kiva kun pääsit kuitenkin käymään. Joo, mutta oli tosi kiva kun sä soitit. Kuule, sulla on tosi ihana tää puutarha. Joo, tässä kuule jutellaan joskus vähän lisääkin, paremmalla ajalla. Mut nyt mun todellakin täytyy mennä, kato kun se on ollut siellä monta viikkoa syömättä. No eihän se ole kuin 2 päivää. Oi, joo, mut nähdään kuule. Olikohan tää nyt fiksu juttu ollenkaan? Maisteri, kuule, mun täytyy kertoa sulle yksi juttu. No mikäs nyt on? No, kun mä olen vähän karkaan. Niin?
Niin, että miksi mä olen karkaillut? No kerroppa kuule, olishan se ihan hyvä tietää. No kun minäkin saan vauvan. Mitä? Me käytiin naapuri Jaanon kanssa navetan ylisille ja sille alkoi kasvaa semmonen masu. Mitä ihmettä sä nyt oikein selostat? Kävitte navetan ylisillä ja... Te alatte heti räjäämään itelle, voi mitään kertoa. Äläs nyt kyllä voit sinä minulle kertoa. Mitä te sitten teitte siellä navetan ylisillä, jos sille semmonen masu kerran tuli? No leikittiin kotiin. Voi hyvänen aika. Ootko sä nyt aivan varma? Anna masu vaan kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Mitäs nyt tehdään? Niin, kerro nyt. No enhän minä tiedä hyvänen aika. Tiedäthän, onhan sullakin lapsia. Juu, kuule. Mun täytyy nyt jutella kuule sun vanhempies kanssa. No ei ne mitään ymmärrä, kun ei niillä ole omia lapsia. Höpö, kuinka sä niin voit sanoa? No iskä sanoi, että minä tulin savupiipusta. Hyvänen aika, älä nyt hulluja puhu. No en puhu. Lasse on iskäpuoli siksi, kun minä olen tullut savupiipusta. Se ei ole koskaan leikkinyt äitin kanssa kotiin. Se on sanonut mulle niin itse monta kertaa. Huutanut mulle, että minä tosin nokisena savupiipusta ja sotkin kaikki paikat. Nyt kuule rauhoitu, nyt tehdään näin. Älä puhu tästä sanaakaan kenellekään, Jouko. Minä soitan tohtori Volasen käymään katsomassa Jaanaa. Mene sinä nyt kotiin, etkä hisku tästä kenellekään, ennen kuin minä annan luvan. Jouko. Joo. No niin. Voi hyvänä aika. Kaikkea sitä nyt joutuu. Ihminen. Kuule, komisario Rahkonen soitti minulle ja sanoi, että kaikki DNA-tutkimukset, jotka koskee Mikko-poikaa, on julistettu salaisiksi. Kuule, minä olen just soittamassa lääkärille. Viittiks? En kuule viitti. Sanoppa, miten ne voi julistaa minun DNA salaiseksi. No ehkä se on niin kauheet luettavaa. Mitä kauheita? Parempi se on kuin sulla edes jakkari pysy kädessä. Tässä olisi kuule nyt paljon tärkeämpää tekemistä, hei ihan oikeesti. Eikö se ole tärkeää, jos minulta yhtäkkiä ristää isyys? Koko kylä alkaa nauraa, kun justiinsa sen vasta sain. Eihän sinulta mitään riistetä, päinvastoin. Sinusta voi tulla iso isä, kuule, jos mä nyt äkkiä saa soitettua lääkärille. Iso isä? Kuka nyt on paksuna? No Keinästen Jaana. Minun serkkulikka. Sekin vielä. Mistä se nyt olisi paksuksi tullut? No varmaan käynyt siellä sun ladossasi. Mikon kanssa, no niin on poika tullut isäänsä. Kuule, mä soitan nyt tohtori Volaselle, että käy sitä tyttöä katsomassa. Vai olen minä iso isä? No eihän sitä vielä tiedä. Kuule, sano sille konitohtorille, että lähettää laskun minulle. Kyllä minä poikani lasten lääkärilaskut maksan. Mun täytyy lähteä kioskille. Etkä puhu tästä kellekään sitten siellä kioskilla. Paina mieleesi, ihan oikeesti hei. Joo. Onkohan tohtori Volanen? No, minä odotan. On ne kiireisiin miehiin noi lääkärit. Mä oon nyt 2 päivää yrittänyt saada kiinni sitä tohtori Volasta, sitä meidän kylälääkäriä. No, nyt mä sit sain sen vihdoin kiinni ja nyt se on menossa kattoo sitä Keinästen Jaanoa. Että niin voiko asialle enää tehdä? Niin, siis tietenkinhän me otetaan lapsi kylällä mielellään vastaan. Siitähän ei nyt ole kysymys, vaan nyt on kysymys lähinnä kaikki. Niin, no. Joo, täälläkö se on se meidän potilas?
Jaanet. No en minä mitään sairas ole. Tohtori Volanen, hyvää päivää. Päivää. Mitäs täällä peiton alla on? No, leikittiin Mikon kanssa kotia. Eikö sinulle ole kerrottu mitään ehkäisystä? Tietenkin, mutta Mikko on semmoinen hosupetteri. Ja nyt sitten kävi tällainen vahinko. Katsotaanpa. Eikä katota. No, kuunnellaan sitten. Oho, täällähän voi olla enemmänkin väkeä. Jokos sinun vanhempasi tietävät? No ei, ne haukkuu mua vaan läskiksi. Vai niin, no minäpä juttelen heille. Sinun täytyy kuule kyllä nyt käydä neuvolassa ja ultrassa, että nähdään minkälaista väkeä täällä on. Väkeä? Ketäs kaikkea tää sit muka on? No eihän sitä vielä tiedä, mutta kovaa meteliä ne pitää. Eikö sit saa mitään selvää? Ei oikein, mutta kiire tuntuu olevan. Te ootte ihan hullu. Kukas teidät oikein lähetti? Vaitiolovelvollisuus, minä en saa kertoa tuollaisia asioita. Koneyrittäjä Tolvanen tietenkin. Mikon isä. Tämän lapsen isoisä. No tietääkseni Mikolla ei ole isää, mutta isäpuoli kyllä. Eiks Tolvanen lähettänyt teitä sitten? Kukas sitten? Minä en saa kertoa, lääkärin vala velvoittaa. Mutta nyt kaikki roskaruoka pois ja kevyttä liikuntaa. Mikko kierrotti liikuntaa, sitä samaa liikuntaa, millä tämä masu tulikin tämmöiseksi. No haluatko sinä, että tämä tästä vieläkin kasvaa? Eikä sellainen ole mahdollista. Mikä tahansa on mahdollista tässä maailmassa, Jaana hyvä. Minun puolestani tämä asia on kyllä aivan selvä. Muista nyt käydä siellä neuvolassa ja että ottavat sen ultran. Ja nähdään, mitä täällä oikeasti on. Mä olen täällä Kättärillä menossa Jaanaa tapaamaan. Me saatiin kaksoset, tyttö ja poika. No onneksi olkoon. Niitäkö tuli sitten oikein 2 kappale? Joo, ovat kuulemma ihan isänsä näköisiä. No sinusta tuli nyt sitten perheellinen mies. Joo, mä soitin sulle, kun äsken kertoi, että sustakin tuli sit isoisä. Ei, kun siis, joo, totta kai, kyllä. Mun poika Saksassa, se vaimo sai tuossa vähän aikaa sitten lapsen. Joo, mutta sehän on kauhean kiva. Nämä meidän kaksosetkin saisit leikkikavereet ihan Saksasta asti. No, kiva kun soitit. Kuule, kerro Jaanalle oikein paljon terveisiä. Voikaa oikein hyvin. Joo, kiitos. Joo, hei. Mitä ihmettä se valtakartanon Minna nyt oikein touhuu? Siis mä oon musta on tullut niinku iso isä. Ei juman kautta, mitä se nyt oikein? Kukas tuolta tulee? Ai niin, mutta mähän olin kutsunut ton TV-tuottaja Reino Variksen käymään. Reiska haluaa jutella siitä oikeaa isää etsimässä telkkarin ohjelmasta. Terve. No istu alas. Kätilöopistolla lähti ryhmä tekemään heistä juttuja. Aika hyvin ne on salannut tän. Etkö sinäkään tiennyt mitään? No ihan viime hetkellä Mikko avautui minulle ja minä sitten panin töpinäksi. Niin, että opasti teidät oikeille polulle. No enhän mä nyt sillä tavalla. Niin, mutta hei kaksoset saivat. Se on isänmaallinen teko. Onhan se nyt tietenkin niinkin. Ansaitsisit kunniamerkkiä. Kai sä lähdet sitten mukaan mun ohjelmaan. 4 suomalaisen pojan isä. No täytyy vielä jutella vaimon kanssa. On muuten kaikki pojat ulkomailla töissä. No tietenkin, kun ei Suomi enää elätä omia lapsia. Tuostahan vyöryy Lahden yli pakettiautolla tänne halpaa EU-työvoimaa. Vievät sitten aina kotiin tuliaisiksi takakontillisen varastettuun kupari- ja työmaakoneita. Kuules Varis, onks tää oikeaa isää etsimässä poliittinen ohjelma? Ei tää on mitään politiikkaa, tää on selvä pässiliaa. Lähdetään sä mukaan mun ohjelmaan. No yhdellä ehdolla. No anna tulla. No, et rupee politikoimaan siinä ohjelmassa. Semmonen suututtaa vaan katsoja. Se on menneen talven lumia.
Menneen talven lumia, siis lumia, joita ei enää ole. Hieno nimiehdotus. Sä oot siis messissä. Mun täytyy kuule nyt mennä. Kiva kun kutsuit käymään. Kuule, nähdään kuvauksissa. Mut toi oli hyvä. Menneen talven lumia. Mikon äitihän sanoi minulle, että hän päästä poikaansa telkkariin itseään munaamaan. Onkohan toi tuottaja Varis nyt kääntänyt Minnan päähän? On tää aikamoinen ihmissuhdesoppa. Tohtori Volanen kertoi minulle käytyään Jaanaa katsomassa, että tyttö markkinoi kovasti koneyrittäjä Tolvasta kaksostensa isoisäksi. Mikon biologiseksi isäksi siis. Mikon isäpuolen roolia hän on vetänyt kaikki nämä vuodet ansiokkaasti Sundqvistin Lasse. Aika pahasti Lasse on kyllä järkyttänyt Mikon mieltä sillä savupiippujutulla. Että Mikko olisi muka pienenä pudonnut heille savupiipusta ja sotkenut nokeen kaikki paikat. Siksi Mikko uskookin, ettei Lasse ole koskaan leikkinyt kotia hänen äitinsä Minnan kanssa. Nyt Mikko sitten itse leikki kotia naapurin Jaana-tytön kanssa. Tuloksena kaksoset, tyttö ja poika, jotka Mikon mukaan ovat aivan hänen näköisiä. Se olisi aika kamala juttu, varsinkin sen kaksostytön kannalta. Tulepas näyttämään niitä. No varo nyt vähän. Näihin satutaan niin pehmeitä. Älä pudottele niitä, ne lyö päänsä. Ei se haittaa. Näin on niin pehmeät päät. Kokeile vaikka. Mutta eihän ne ole yhtään sun näköisiä, pikkumussukat. Miten niin? No kun sinä sanoit, että kaksosta on ihan sun näköisiä, niin minä jo säikään. Pidä sun tyttö. Toi, eikö toi? Kumpi tuo? Varmaan tää keltainen. Joo, selvästi tulee äiti. Onks Jaana susta muuten hyvän näköinen? Jaanahan on nätti tyttö. No kun mä en oo ollut koskaan kenenkään muun kuin Jaanan kanssa. Mitä sä oikein höpötät? Mietitkö sä muita naisia, vaikka vasta tulit isäksi? Telkkarissa ainakin kaikilla on monta vaimoa ja lapsiakin on kaikkien kanssa. Eikö sellainen ole ihan tavallista? Hussu. No mut hei, ei se ole oikein, että leikitään kotia kaikkien kanssa. No enhän minäkään tiedä, kuka mun oikein iskä on. No sinä oletkin poikkeustapaus ja näiden kaksosten isä. Vaikka ei ne olekaan yhtään mun näköisiä. Ai niin, Jaana pyysi kysymään, että voisitko sä tulla meille lapsenlikaksi, että me päästäis leffaan. No sillä ehdolla, että sä lopetat tuollaista haaveilut naisseikkailusta. Lupaatko? Joo, lupaa. No voisitko sä tulla jo ensi lauantaina? Tulkaa näin tänne. Me katsotaan näitä vaimon kanssa. Hän on paljon parempi näissä hommissa kuin minä. Hienoa, mun täytyy heti kertoa Jaanalle. Hei, älä nyt näitä tänne jätä, Mikko. Vaimo avasi oven ja pyysi käymään peremmälle. Sanoi, että saattaa jossain. Terve, istu alas. Saat maistaa kuule vaimon tekemään torttua. On vähän sontaset nää haalarit. Ei mulla oo kuin ihan lyhyt asia vaan. Aha. No kerro. No kun kioskilla kertovat, että Mikko ja Jaana sai kaksoset. Niin saivat joo. Entä sitten? No että minusta tuli sitten kaksosten isoisä. Vai niin? No joko on todistettu, että sinä olet Mikon isä? No minun DNAhan sen todistaisi, mutta kun poliisit on julistanut sen salaiseksi. Minä tulin pyytämään, että sinä auttaisit minua. No puutarhanmaisterin tiedot ei kyllä riitä tohon juttuun. Riittää. Ja riittää, että sinä sanot vaan, että Mikko on ihan minun näköinen ja Jaana ja Mikon kaksosetkin on ihan minun näköisiä, niin asian on sillä selvä. Kyllä hänen puutarhamaisteri uskoo. No kaksoset ei ole kyllä yhtään sun näköisiä. Oletko sinä jo nähnyt heidät? Miksei niitä näytetä minulle? No koska sinä et kuulu kaksosten lähiomaisiin. Sinäkö kuulut lasten lähiomaisiin, mutta minä en. Mitä sä nyt oikein horiset? Oletko sinä sitten Mikon biologinen isä? Kaksosten isoisä? No kuule, minulla on lapsia ainoastaan vaimoni kanssa. Pidä se sitten kans mielestäsi. Perskut olisi antanut tämän jakohavaimen vaan kaksosille varpajaislahjaksi. Varpajaiset järjestää lasten isä, tässä tapauksessa kaksosten isä eli Mikko. Yhtä lailla sen voi tehdä isoisäkin. Voi ressukka.
Yllätyskäänne. Kuka on kaksosten isä? Kyllä ne nyt kaikenlaista keksii. Jaha, TV-tuottaja Paris saapuu. En ollut kyllä kutsunut häntä, mutta... No niin. Terve. Nyt on kuule piru merrassa. Sitä oikeaa isää etsimässä ohjelman kuvaukset mutkistuu. Mä just kattelin netissä sun mainos. Meidän piti seurata Mikko-pojan isän etsintää. Niin? No nyt ne väittää, että Mikko ei olisikaan vastasyntyneiden kaksosten isä. Mä huomasin mainoksesta, mutta kuka sellaista väittää? No Facebookissa kaikki. Minut putoaa ohjelmat pohja pois. Jos poika, jonka isä etsitään, ei olekaan omien lastensa isä, niin mitä tästä sitten tulee? No kuka sitten on kaksosten isä? No miten olisiko ne yrittää Tolvanen? Kuinka hän voisi olla Jaanan lasten isä, sentään serkkulikka? Olisihan se aika modernia. No Tolvanen kävi juuri pyytämässä, että todistaa siinä hänen olevan Mikon isä. No miten sä sen todistat? No vetoaisin ulkonäköseikkoihin. Sama metodi pätisi sitten kaksoseenkin. Niin, että se on Tolvasen näköisiä. Mut siinähän on ideaa. Toisaalta muuten Mikko kyllä kaikista eniten muistuttaa komisario Rahkosta. Vertailtiin just tässä samassa paikassa kerran kasvoja. Hänellä oli sellainen kuva mukana. Oli ihan Rahkosen näköinen tämä Mikko-poika. Voisiko komisario Rahkonen olla Mikon faija ja niin ja kaksosten isoisä? Miksi hän muuten olisi julistanut Tolvasen DNA salaiseksi? Sitä paitsi hän on muuten Minnan luokkatoveri. Niinpä. Rahkonen edustaa muuten poliisiin mun TV-ohjelmassa. Mä soitan sille heti. Joo. Terve. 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 Me ei voida puhua tuolla eikä puhelimessa. Mulla on tässä kartta. Ajat tonne. Joo. Selvä. Joo. Mitä, siis meitä salakuunnellaan, niinkö? Kyllä, joka paikassa. Kännyjä, nettiä, Skype, kaikkea salakuunnellaan. No kuka? Nykyään kuka vaan voi salakuunnella ketä vaan. No ei oo tosi. No tosi on, usko huviksesi. No entäs nyt sitten, kuunnellaanko mitä nyt tekee? No tää alue on defoneerattu. Tää on poliisin turva-aluetta. Täältä ei kukaan saa mitään selvää, mitä me puhutaan. Tää on defoneerattu. Defo? Siis mitä defoneerattu? Kaikki mitä me puhutaan muuttuu sotkuksi. Siitä ei saa kukaan muu mitään selvää kuin me. Ai jaa, pitääks varoa jotain sanoja tai? No kunhan et puhu paskaa. Oho, jaa. No kumpi aloittaa? No miksi sinä haluaisit tavata minut? No, oletko sinä Valtakartanon Mikon isä? No en. Jaa, no entäs koneyrittäjä Tolvanen? Tolvasen näytteestä löytyi kaikkea koneellista Coca-Colaa, mutta ei hänen DNAta. Ei sillä näytteeltä yhtään mitään. Jaa. Ja kaikki luulee, että Tolvasen DNA-tutkimus ja tulos on julistettu salaiseksi. No epe, mut luulkoon. Eli paljon melua tyhjästä. Parempi niin kuin ei melua ollenkaan. Mutta mikä tässä sitten on niin salaista? No minäpä kerron, mutta et sit puhu tästä kellekään. No sovitaan niin.
Sehän oli Jaana ja toi yliopiston proffa, perinnöllisyystieteen tohtori Jalander. Olis niillä treffit tää lenkkipolu? Jaha, ja nyt meillä on yhteys Helsingin yliopistolle, missä toimittaja Timo Terävä näillä hetkillä tapaa maamme johtavan perinnöllisyystutkijan. Ole hyvä, Timo. Professori Jalander, hei, tulkaapas tänne päin, että saadaan toi mikrofoni ei ylety sinne asti. Tulkaa vähän lähemmäs. Joo, siihen jääkää. Siihen jääkää. Kuulkaas, professori Jalander, kansa on huolestunut eräistä kaksosista. Sanokaa tohtori vaan. Siis tohtori Jalander. Ei, tai kyllä professorikin käy. Aha, professori Jalander. Niin ei, tai tohtori on silti kyllä parempi. Niin? No siis, perinnöllisyystieteen tohtori, professori Jalander. Voiko ääliöpoika saada lapsia? Jonkun ääliötytön kanssa, kyllä. Laske sitä mikrofonia vähän. No, mutta ääliötytön lasten isähän voi olla kuka vaan. Ei oikein, kyllä joku korrelaatio pitäisi olla. Korrelaatio. No vastaavuus. Jos poika on ääliö, tytönkin pitäisi olla ääliö. Tai päinvastoin. Jaha, no pystyvätkö ääliövanhemmat sitten kasvattamaan lapsia? Ei, yhteiskunta kyllä kantaa vastuun ääliövanhempien lapsista. Kaikkia lapsia tarvitaan. Siis myös aivan pöliä. Minkä ikäisiä kaksoset ovat? No ihan vasta syntyneet ovat nämä kaksoset. No, kuinka te sitten tiedätte, että he ovat ääliöitä? Kaikilla keskustelupalstoilla ihmiset kertoo, että Valtakartanon Mikon ja Keinäsen Jaanan vahingossa syntyneet kaksoset ovat ääliöitä. Keinäs ja Jaana, minähän tunnen hänet hyvin. Aha, kuinkas te hänet tunnette? No hän on minun oppilaani, kurssinsa priimus. No mut siinähän tapauksessa hän on huomattavasti vanhempi kuin Mikko, kaksosten isä. Sehän tarkoittaa, että Jaana on sekaantunut alaikäiseen. Mitä te oikein vihjailette? Siis tämähän on jymyjuttu, skandaali suorastaan. Varokaa, kuulkaa sanojanne. No siis tekö sitten olette ääliökaksosten isä? Mitä vastaatte kansalle? Tämä on, kuulkaa, kunnianloukkaus. Häipykää täältä yliopiston tontilta heti. Tämä haastattelu päättyy tähän. Sinne meni proffa. Täällä toimittaja Timo Terävä käyttäytymistieteen laitokselta Helsingistä. Kiitokset Timolle sinne yliopistomäelle. Yleisöpalautteet äskeisestä kuuluttavasta haastattelusta voitte lähettää ruudussa näkyvään ohjelmamme e-mail-osoitteeseen. Kiitos seurastanne. Miten se Timo nyt tolla tavalla? Eihän noin puhuta lapsista, hyvänen aika. Se on varsinainen törkytoimittaja toi Timo Terävä. Toimittaja Timo Terävä taas. Kansa ei usko, että Mikko saattoi Keinäsen Jaanan raskaaksi. Mikä ihmeen kansa? Facebookin ja Twitterin kansa. Niissä käy kauhea kuhina. 100 000 ihmiset vaatii valehtelijan päätä pölkylle. Kuka nyt valehtelee ja mistä asiasta? No selvästi jälkeen jäänyt Mikko ei voi olla kaksosten isä. Siis ei hän ole millään tavalla jälkeen jäänyt. Sanotaan, että te tiedätte kuka on kaksosten isä. Mikko se ei voi olla. Niin pöliä poika ei ole voinut saattaa Jaanan kaltaista kaunotarta raskaaksi. Lopeta toi isäjahota, keksi jotain uutta. Leitte mua naamaa. Minäkö? Kasko ei huomannut. Haastat teidät oikein. Huomasiko joku muu? Ei näytä huomanneen. Lähde kuule, nyt menee siitä. Joo. Oho, mikäs juttu tää on? Tää on täällä nettiuutisissa. Hyvänen aika. Voi perhana. Naapuri hakkasi toimittajan hampaattomaksi. Toimittaja hakee oikeudesta ankaraa rangaistusta ja 1 000 000 korvauksia. Oho. Jaha,
Niin, että sun äitis valtakartanon Minna rakensi sit heti tähän kartanonsa viereen teille tämmöisen pienen omakotitalon. Kaksosille. Joo, minun on kauhean ihana äiti, mutta älä sano sitä sille, se rupeaa heti kauhean vihiksi. Onhan tää tietenkin kiva heti tässä äidin vieressä, niin ei ole mitään Päivähoito-ongelmia. Voi viedä lapset aina tuonne kartanoon hoitoon. Joo, ja sullakin on taas hampaat. Tekohampaat laitettiin just. Olit aika pahan näköinen niissä nettikuvissa. Joo, meidän piti puhua noista kaksosista. Joo, no se on ainakin varmaa, että näillä ei ole mun geenejä. On nää niin nättejä. Aha, mä arvasin. Ei, no kyllä nää minun lapsiani ovat. Näillä on vaan Jaanan geenit. No mistä sinä sen tiedät? No kysytään vaikka Jaanalta. Mitä se auttaa? Ei jääkiekkoilijoidenkaan vanhemmat tiedä, kenen lapsi heillä on. Totta muuten. Tehdään DNA-testi. Noin, se tuli siitä. Noin. Ja sitten vielä. Noin. No niin. Eiköhän se kuule näistä asia selviä. Heippa. Se toimittaja sanoi, ettei nykyvanhemmat tiedä, kenen lapsia niillä oikeasti on. Mitä sinä oikein puhut? No, tästä tytöstä ainakin tulee yhtä nätti kuin sinusta. Ja tästä pojasta yhtä potra kuin sinä. Oleks minä sinun mielestäsi potra? Olet ja ponteva. Tuleeko näistä kaksosistakin sitten potria ja pontevia? No ainakin tämä poika saisi tulla isäänsä. Niin. Ja kukahan se mahtaa olla? No sinä tietenkin. Kukas muu täällä on potra ja ponteva? No toimittaja Terävän mielestä se ei ole niinkään varmaa. Siis mikä ei ole varmaa? Niin, no kun jääkiekkoilijoidenkaan vanhemmat ei tiedä, kenen lapsi niillä on. No mistä sinä tuollaista olet saanut pääsi? No se Fakta TV:n toimittaja Timo Terävä kertoi, kun kävi täällä pyykimässä näitten vauvojen suita semmoisella pumpulitukolla. Jaha, ottiko Timo Terävä teiltä kaikilta DNA-näytteet tutkimusta varten? No se pyyki semmoisella poikalla monkin suuta. No, saadaanpahan sitten siihenkin asiaan varmuus. Mistä asiasta? No, että olemmeko me näitten kaksosten vanhemmat vai oletko sinä hommannut tällä lapset joku toisen tytön kanssa? Tuokin hiipii tänne kuin Eeloppi Nokia. No mitä sä täällä rampaat? No, kyllä minä voin sinut pidättääkin. Lähdetäänkö laitokselle? Ei, kun jutellaan vaan täällä. Istu kuule alas, minä haen sinulle kahvia. Saat vaimon tekemään suklaamuffinsia. Hyvä, onpa paljon suklaata. Ei kaupasta saa tällaisia. Joo, se on tosi hyvä. Toimittaja Terävä väittää sinun hakanneen hänet. Ai tämä, no tänhän mä näin jo nettiuutisissa. Huono trikki, tussilla maalattu tollain noin hampaat mustaksi. Mä en oo nähnyt koko tätä ukkoa. Etkö sinä edes ole tavannut häntä? No joskus joo, mut siitä on jo aina. No, rikosilmoituksessa hän väittää saaneensa sinulta turpaa. No valehtelee. Onko hänellä jotain todistajia? Eipä tietenkään, mutta sinä olit kuulemma suuttunut, kun hän epäili valtakartanon Mikon mieskuntoa. Että voisiko tämä olla mitenkään Keinäsen Jaanan kaksosten isä. No eihän se asia minulle kuulu. Vielä vähemmän Timo Terävä. No, sinä loukkaannut Mikon puolesta ja vetäisit Timo Terävää turpaan. Etkö vetäissytkin? Olisiko se ollut susta muuten oikein? Ei tietenkään. Mutta tuollaisten törkytoimittajien takia kansa luulee, etteivät jääkiekkoilijoiden vanhemmat tiedä, kenen lapsia he kasvattavat. Kohta meille poliisille käy samoin.
Törkymedia ansaitsee miljoonia pilaamalla viattomien ihmisten elämän. Ai jaha, niin että pitäisi vetää koko toimittajakuntaa turpaa, neikö? Parempaa. Ryhdytään syöttämään heille sontaa. Syöttää niille sontaa, niin osa tarkoittaa nyt vertauspuolella. No medialle täytyy alkaa puhua täyttä paskaa. Aina, joka käänteessä. Media ei välitä totuudesta, vaan siitä mikä myy. Ja sontaa myy. Puhut muuten ihan totta. Mistä aloitettaisiin? No, tästä tietenkin. Tälle aletaan nyt syöttää sellaista pajunköyttä, että menee solmuun koko ukko. No, lähdet sä mukaan? No ilman muuta. Hyvä. Lyödään kättä päälle. Ahaa. Tolvanen on menossa Mikon ja Jaana. Oho. No. Kone yrittää Tolvanen. Mitä te täältä haluaa? Minä haluan antaa nämä vasarat sinulle lahjaksi. No mitä minä noilla teen? No etkö sinä tiedä, mitä vasaralla tehdään? Se siitä seuraa, kun lapsilla ei ole omaa isää. No minä kyllä tarkoitin, että minulla on jo vasara. Minä toin nämä sinulle varpajaislahjaksi. Sinun kuuluu antaa nämä kaksosille. Toinen niistä on kyllä tyttö. Mitä, annanko minä tämän tätinä hänelle? Vaikka niin, muista aina terottaa heille, että saivat vasarat varpajaislahjaksi isoisältään. Luulevat vielä, että näille pitää lyödä jotakin varpaisiin. No kunhan ne eivät lyö toisiaan. Saisinko minä nähdä heidät? No kun Jaana imettää niitä justiin. Jaa, no joku toinen kerta sitten. Sinusta se kasvoi komea poika. Jaanakin sanoo, että minä olen potra ja ponteva. No niin olet tullut isäsi. Minä olen kuule ylpeä sinusta. Muista pitää perheestäsi hyvää huoli. No, näkemiin nyt sitten. Kukas tuo? Minna, terve. Istu kuule alas. Kun minä näin tuolta makuuhuoneen ikkunasta, että sinä istut täällä ja minun oli ihan pakko tulla juttelemaan Mikosta ja Jaanasta. Mä sain tilattua meille nopeasti tuon pakettitalon, että olisi edes katto pään päällä. Ja nyt ne vaan nyppää siellä kaiken aikaa. No semmosia ne nuoret on. Kuule, maistuusko lasi madeiraa? No voi hyvänä, mikä ettei. Minäkään kuule hakemassa meitä. Voi kiitos. Mutta Jaanasta ja Mikosta vielä, että onkohan niillä nyt keskenään hyvä olla, kun ne sai ne kaksoset niin yllättäen. No miksei olisi? Kun Jaana tuli itkien kartanolle, Mikko kuulemma epäili, ettei olisikaan kaksosten isä. Oho, no mitäs Jaana siinä? Jaana sanoi, ettei hän ole koskaan ollut kenenkään muun pojan kanssa. Ja sekin kertoi Mikon kanssa ensimmäinen. No, miksi Mikko nyt sit semmosia epäili? Joku toimittaja oli käynyt ottamassa heistä DNA-näytteitä. Aha, joo. Kyseinen toimittaja on kyllä muuten tiedossa. Se on Timo Terävä fakkatehdas. Se on varsinainen kiusahenki. Mutta meillä on tullut komisario Rahkosen kanssa nuorille tähänsä mennä. Minun luokkatoveri aiku ihanaa, että te yhdessä Ramin kanssa autatte Mikkoa. Mitäs te meinaatte tehdä? Kyllä sä menee pilalle, jos mä nyt sen sulle kerron. Sä tulet kyllä huomaamaan sitten, kun kuule media repii pelimusossa. Äläkä kerrokaan. Mikkokin syntyi minun ensimmäisestä kerrasta. Minä en ole koskaan paljastanut, kuka se oli. Ja arvaappa miksi. No kuule, en osaa arvaa. No kun minä en muista.
hyvänen aika. Kylläpä aika vieratti. Oli kiva jutella. Kiitos kuule viinistä ja kuule hyvää yötä. No, hyvää yötä nyt sitten vaan. Ei muista. Mä tilasin tän kotiosoitteeseeni, ettei studiolla joku pääsisi sitä kurkkimaan. Tässä on kaksosten DNA-tulokset. Tämä avataan vasta suorassa TV-lähetyksessä. Mitä varten sä luulet, että mä aion sua tänne asti tapaamaan? Saavat sen kuoren heti. Niin, mutta tässä paljastuu kaksosten isä. Se saa olla yllätys katsojille, mutta ei minulle, ohjelman tuottajalle. Mä joudun vielä linnaan. Suljetaan kuori uudestaan ja sinä toimittajana teeskentelet sitten yllättynyttä studiossa. Ihan niin kuin aina ennenkin. Minä en kyllä mielelläni alkaisi teeskentelemään. No sitähän sä teet koko ajan. Avaa se nyt se kuori. En minä kurkit tuloksia etukäteen, se on fuskua. Mitä sä nyt horiset? Äsken sä olisit avannut kuoren mukaan vasta suorassa lähetyksessä. Vai olisitko? No etpä tietenkään. Sä olisit avannut se jossain piilossa ja sitten väärentänyt tuloksia. Siis tämähän on mun yksityisestä tilaama. Kuule, kyllä mä sut tunnen. Anna tänne se. No ei. Joo, mut minun rahoilla. Tän DNA-testin paljastaa sit suorassa lähetyksessä Holopainen. Eikä mitään, kyllä mä voin sen tehdä. Minä pidän tämän ja Holopainen avaa sen sit suorassa lähetyksessä. Voi jumala. Moikka. Molempien lasten sekä A että B. Varispuhelimessa. Komissaario Rahkonen tässä terve. Siitä salaisuudesta, missä puhuttiin siellä defoneeratulla alueella. Nyt olisi kuule aika julkistaa se. Mainiota, minulla olisi siihen TV-ohjelmassa paikka valmiina. Koska? Illalla. Kummasti kadonneet ohjelmassa paljastetaan tänään kaksosten isä. Hyvä, mutta pidä tää asia kuule ihan omana tietona siihen asti. Asia selvä. No, minä nimittäin meilaan sinulle Valtakartanon Mikon biologisen isän nimen ja kuvan. Hänet on nyt selvitetty DNA-testillä. Oho. Mekö voimme paljastaa hänet samassa lähetyksessä kuin kaksosten isän? Mut sehän olisi mahtava juttu. No, minä annan valtuudet. Tämä on poliisitiedote. Siis aivan mainiota. Tästä tulee muuten jymyjuttu. Meillä on nyt käsillä kummasti kadonneet ohjelmasarjan erään oudoimman tapauksen loppuratkaisu. Tuossa kuoressa on tämän mysteerin ratkaisu. Oletteko valmiit? Ja siellä kotona pitäkää penkeistänne kiinni, sillä nyt se ratkeaa. Valtakartanon kaksosten isä. Olepa hyvä, avaappa se kuori. Kiitos. Ja yllätys, yllätys. Kaksosten isä, tässä lukee näin. Molempien lasten sekä A:n että B:n isä on C-näytteen antanut henkilö, eli Valtakartanon Mikko Poika. Mikko Poika on kaksosten isä. Onnea vaan sinne Valtakartanoon. Ja mitäs, täällä on vielä toinenkin tutkimus. Katsotaanpa se. Jaha, kiitos. Valtakartanon Mikon ja kaksosten DNAta on verrattu USAssa Amerikan suomalaisen miljonäärin Valto Pilton DNA. Ja arvatkaapa mitä. Ne vastaavat toisiaan.
Eli Mikko pojallekin löytyi isä Amerikasta saakka, miljonääri Valto Pilto, samalla kun hän itse vahvistui kaksosten isäksi. Onnea voittajille! Terve! Huomenta. Katsottiin vaimon kanssa illalla telkkarista Kummasti kadonneet. Sinäkö syötit niille semmosen sadun ja ne meni sitten halpaa? Eikä mitään. Juttelin Amerikoihin FBI:n poikien kanssa. Niillähän on siellä miljoonien jenkkien DNA-tiedot. Pojat suorittivat vertailun ja naps, tiedot matsasivat. Löytyy Amerikan suomalainen öljymiljonääri Valto Pilto. Hän muisti hyvin nuoruuden romanssin Valtakartanon Minnan kanssa ja oli tosi onnellinen, kun hänen jättiomaisuudelleen vihdoinkin löytyi perillinen, eli Mikko-poika. Ahaa. Joo, näin pääs käymään. No jos se kaikki oli totta, niin tässä kuule putosi yhdeltä jos toiselta aika iso kivi sydämeltä. Vaimokin sanoi, että yksi juorun aihe loppu kampoja. Niinpä, Valto Pilto on muuten koneyrittäjä Tolvasen veli. Se lähti nuorukaisena merille ja päätyi siirtolaiseksi Amerikkaan. No nyt minä ymmärrän, miksi Minna sanoi, ettei se muista. Siis joopa joo. No mitäs Minna sanoi? No eipä mitään. Koneyrittäjä Tolvanen tuskin muuten tietää, että Minnalla oli myös romanssi hänen veljensä kanssa. Tietääköhän Minnakaan? Pilto ja Tolvanen ovat nimittäin identtiset kaksoset. Ne on ihan samannäköisiä. Oho, sekin vielä. Joo, Valto muutti vaan sukunimensä Piltoksi muutettua jenkkeihin. No niinpä tietenkin, mut ethän sä nyt syöttänyt meille kaikille vaan pelkkää pajunköyttä. No en tietenkään. Tuosta komisariosta ei kyllä aivan tiedä.